Iivo Härkönen, Suomen kansan seikkailusatuja. Haastelevat eläimet. Kerran on mies metsällä ampumassa oravia ja lintuja ja pyydystämässä kettuja ja jäniksiä. Hän viipyy retkellään pimeään iltaan asti, ja niin hänen täytyy jäädä metsään yöksi. Hän heittää pyssynsä ja laukkunsa kuusen juurelle ja käy siihen pitkäkseen. Koirat, joita hänellä on mukana 2-3, asettuvat kauemmaksi toisten puiden juurille. Keskiyöllä mies herää ja kuulee, kuinka koirat haastelevat keskenään. On se tuo meidän isäntämme. Tällaisella koiran viralla itseään elättää, saloja juoksentelee. Aivan toisenlainen elämä olisi hänellä käden ulottuvilla, monta vertaa mukavampi. Tutkisi vain tarkemmin sen pihassaan kasvavan vanhan kuusen juuria ja käväisisi joskus naapurissaankin. Mutta mies poloinen ei älyä onneaan. Kun mies kuulee tämän, ei häntä enää nukuta, vaan hän loikoilee puolihorroksissa siinä kuusen juurella. Kovin häntä mietityttävät nuo koirain sanat. Mitä ne tarkoittavat? Heti aamun sarastaessa hän nousee ylös, ottaa pyssyt ja laukut ja lähtee kotiinsa. Siellä hän menee heti pihassaan kasvavan vanhan kuusen luo ja käy tutkimaan sen juuria. Yhtäkkiä hän huomaa sen lahojen juurten lomista jotakin kovaa ja raudalle kalskahtavaa. Ja kun hän tarkemmin kaivelee juuria, tulee sieltä esiin suuri täysinäinen raha-arkku. Kiireesti hän korjaa arkun ja kantaa sen aittaansa. Ilmankos ne koirat haastelivat, arvelee hän hyvillä mielin itsekseen. Päivemmällä hän pistäytyy lähimmässä naapurissaankin katsomassa, mitä siellä on, kun koirat siitäkin haastelivat. Siellä on nuori kaunis tyttö, joka sopisi miehelle hyvin emännäksi. Hän ottaa tytön emännäkseen ja kohta elellään talossa kuin muissa taloissa konsanaan. Kaikki ei kuitenkaan ole aivan hyvin miehen elämässä. Naapurin tyttö muuttuu vähitellen tiukaksi emännäksi ja käy vaativaksi ja omavaltaiseksi. Se häiritsee pahasti hänen onneaan. Lopulta hänen elämänsä käy niin tukalaksi, että hän katsoo parhaaksi kuolla. Eräänä päivänä hän pyytää emännältään uudet vaatteet, pukeutuu niihin, asettuu lavitsalle pitkälleen ja käy siihen kuolemaan. Loikoillessaan lavitsalla silmät ummessa ja hievahtamatta, hän kuulee yhtäkkiä kukon kovin ylvästelevin äänin haastelevan perhekunnalleen, joka on lattialla herneitä nokkimassa. Kot, kot, kot. Minulla on 50 akkaa ja minä pidän ne kaikki kurissa, mutta tuolla ukolla on vain 1 eukko, eikä jaksa sitäkään komennossa pitää. Tuopas käy pahoin ukon luonnolle. Vai sellaista se kukko haastelee? Heti hän jättää kuolemisensa, nousee lavitsalta ja astuu päättäväisesti eukkonsa luo. Lämmitäpäs kyly. Mitä sinä kummittelet? Vieläkö sinulle kyly pitää? Mitä kuoleva kylyllä tekee? Enpä aiokkaan kuolla. Lämmitä vain kyly. Kovinhan sinä nyt, eukko ihmettelee. Niinpä vain nyt. Lämmitä vain kyly. Eihän siinä eukon auta muu kuin lähteä kylyä lämmittämään. Ei sen kanssa nyt muuta voi, eukko arvelee. Ja niinpä alkaa elämä tasaantua.
Eukko ei enää rupea niin kovin äkäilemään ja itsepintaisesti määräilemään, vaan taipuu joskus ukonkin tahtoon. Ukko taas mielellään täyttää sen, missä näkee eukon olevan oikeassa. Ja niin onni ja rauha palautuu, ja miehen elämä korjaantuu. Iloisina ja onnellisina talossa elellään yhäkin.